Seuraavaksi politiikkaa. Presidentinvaalien toinen kierros huipentuu tämän viikon sunnuntaina. Toisella kierroksella tasavallan presidentin tittelistä ovat kamppailleet Alexander Stubb ja Pekka Haavisto, jotka ovat nyt viikkokatsauksen haastattelussa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Miten toisen kierroksen kampanjointi on sujunut? No ihan ensiksi mä haluan kiittää mun kaikkia tukijoita. Muun muassa mä sain äsken tsemppiviestin mun hyvältä ystävältä Angela Merkeliltä. Ai, sä viestittelet Angien kanssa, joo. Minäkin tunnen paljon ulkomaalaisia, kuten esimerkiksi Bill Clintonin. No. Mutta et kuitenkaan Jacquinet Emmanuel Guignardia. No häntä en tunne, mutta sen sijaan minä tunnen tämän... Aleksille piste, joo. Stubb ja Haavisto, perustelkaa seuraavaksi, miksi juuri te olisitte paras mahdollinen presidentti Suomelle. Minä pelaan kirjesakkia Haitham bin Tariq al-Saidin kanssa. Okei, mulla on kirjakerho Laszlo Torockain kanssa. Minä tunnen Panagiotis Lafazaniksen. Okei, mä nimittäin tunnen Saudi-Arabian kruununprinssin Muhammad Rashid al-Bin Maktumin. Ahaa, no minä sen sijaan tunnen tunnen vielä jonkun. Aleksille toinen piste. No, Alex saattoi voittaa nyt tämän name-droppailun, mutta minä voitin taskubiljardin. Joo. Ja huomenna katsotaan, että kumpi voittaa presidenttikilpailu. Kiitos haastattelusta. Ciao tutti. Jatketaan presidenttiteemalla.